hyvää tietenkin siinä. Sulla on ne kepit. Haluatko kepit? En mä nyt halua yhtään mitään tässä vaiheessa. En mä nyt, otan ne keppi pois, että mä pääsen nopeasti sitten pois. Mutta kun on hankala kyllä. Nää kutjuu. Nää puut. Olipa kyllä hankala just. Niljakkaita ja hutjuvia ja joku sauva tuossa auttamassa siihen. Joo, ne hutjuu aika tiedä, antaako se periksi. Tuosta sun rinkan kanssa kova mennä, täysin rinkkanelässä. Se kun heiluu siellä.